Moikka! Tällä videolla mä kerron, miten sä voit tukea sun seniorikoiran hyvinvointia ruokinnan avulla. Iän myötä aktiivisuus usein vähenee, saattaa tulla nivelvaivoja tai muita kiputiloja, jotka myös rajoittaa liikuntaa. Vähentynyt energiankulutus tulisi huomioida ruokinnassa. Äkkiseltään saattaisi ajatella, että vähentämällä ruoan määrää tämä homma hoituu, mutta jos me vaan vähennetään ruoan määrää, niin samalla me vähennetään tärkeiden ravintoaineiden saantia. Jos sulla on kotona ikääntyvä tai jo seniori-iässä oleva koira, niin tässä on sulle muutama vinkki. 1. Proteiini. Proteiinin saannin merkitys korostuu iän myötä, eli huolehdi, että koirasi ruokavalio sisältää riittävästi laadukasta proteiinia. 2. Rasvat. Rasvan määrä kannattaa pitää kohtuullisena, koska se sisältää paljon energiaa, mutta toisaalta iän myötä tulee huolehtia omega-3 saannista. 3. Kuidut. Ruokavalioon kannattaa sisällyttää kuituja suoliston hyvinvoinnin tukemiseksi. Voisi ajatella, että painonhallintaa tukeva ruokavalio tarkoittaa tylsiä ja niukkoja ruokia, mutta näin ei tarvitse olla, vaan ateriat voi olla maukkaita, monipuolisia ja samalla terveellisiä. Jos sä haluat vinkkejä sun koiran ruokintaan, niin tsekkaa sivu soihtuvalmennus.fi ja ota yhteyttä. Tehdään yksilöllinen ruokintasuunnitelma, jotta just sun koira voi nauttia hyvistä vanhuusvuosista. Moikka!